No niin, eli ajatuksena se, että pääsette vielä keskenänne ja sitten yhdessä porisemaan asiasta. Eli nyt sen seuraavan ohjelmanumeron aikana tuohon noin 3:50 asti taidettiin varata tähän sitä aikaa, niin voisitte ryhmissä täällä läsnäolijat käydä keskustelua siitä, että mitä näistä pilottimaakuntien tuloksista olisi hyvä ottaa huomioon ja käyttöön uusissa maakunnissa ja niiden valmistelussa. Ja mitä te lähdette tekemään omassa työssänne seuraavaksi tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden osalta? Erityisesti nyt tietysti tässä maakuntavalmistelussa, mutta jos ei ole siinä työpöydällä, niin noin muutoinkin. Täällä paikalla olijat voisivat mennä sellaisiin 2-3 hengen Porin ryhmiin. Voi varmaan tuossa käyttää vähän muitakin tiloja ja avataan tässä ovia. On vähän raskas ilma täällä ja siellä etäpäässä, jos olette siellä porukalla, niin jutelkaa porukalla, jos olette itseksenne, niin sitten teillä on maailman parasta seuraa, eli ihan oman itsen kanssa voi käydä näitä samoja asioita läpi. Ja sitten kun me palataan tähän sitten yhteenvetoa tästä keskustelusta tekemään, niin siellä etäällä olijat voitte joko Twitteriä hyväksi käyttäen tai sitten sitä minun sähköpostiosoitetta eija.leinonen@koulutusavain.fi hyväksi käyttäen laittaa sitä palautetta ja toki puheenvuorojakin annetaan sitten sinne alueille halutessanne. Eli ehkä me palataan kuitenkin katson tuossa 15 vaille, niin ehditään siinä sitten vähän purkaa ja sitten vielä päätössanat sanoa. Nyt meidän on oltava tosi tiiviitä ja tehokkaita työryhmätöiden purkamisessa, mutta Eija vielä sitten ihan lopuksi ehdistaa teitä palautteen annosta, mutta sanon jo tässä vaiheessa, että niin kuin on etällä oleville sanottu, että Twitterillä voi lähettää, niin voi lähettää myöskin näihin vastauksia. Ja jokainen ryhmä, kun te olette tehneet luultavasti koneella muistiinpanoja, niin lähettäkää ne muistiinpanot sähköpostilla Eijalle. Niin me saamme myös ne teidän niin kuin välittömät muistiinpanot, me ehditään nyt tosi tiiviisti tässä purkaa. Mutta ensin kysyisin, onko siellä videoiden päässä ryhmätöitä tai yksilötöitä tehneitä, jotka haluaisivat tiiviisti sanoa työnsä tuloksista. Me nyt ilmeisesti nähdään Pirkanmaa tänne kuvaan. Olen tunnistavinani Elina Hykkösen siellä, kyllä. Mutta tiedän, että muitakin on. No, nyt ei ihan semmoista aktiivisuutta tule, niin otetaan täältä paikan päältä. Ja missä järjestyksessä me otetaan? No se on varmaan ihan sama. Kuka haluaa aloittaa? Ja nyt meillä on tosiaan ihan semmoinen, sanoisin 4 minuuttia. Per ryhmä, älkää kertoko siis kaikkea, niin vaan ihan pääajatukset. Mitä näistä pilottimaakuntien tuloksista olisi hyvä ottaa huomioon, mitä niin kuin, ja käyttöön, mitä ajatuksia saitte siitä ja mitä seuraavaksi lähdette tekemään. No, aloitapa sinä Minna sieltä, niin, vai sinun ryhmä siis, voi olla joku muukin, joka kertoo, mutta nyt rohkeasti. Ani, no niin, Päijät-Häme me oli mukana siinä. Niin se onkin hyvä, että mitä ajatuksia? Mitä ajatuksia? No Päijät-Hämeellä me käytiin läpi, että mitä maakunnissa tilannekatsaus, mitä on meneillään. Mitä tuloksista nyt olisi hyvä ottaa huomioon? No, me nostettiin tiedolla johtaminen, indikaattorit ja se, että miten tästä tasa-arvoasiasta saataisiin se luonnolliseksi siihen valmisteluun. Ja se, että tämä asia ei olisi nyt valmistelussa yhden ihmisen takana, vaan se pitää saada kaikkien valmistelijoiden tiedoksi ja ottaa heidät mukaan tähän. Sitten no, Päijät-Hämeen osalta toi kakkonen, että mitä seuraavaksi tehdään, niin meidän tilanne on semmoinen, että
valitettavasti niin muut kasvupalvelu- ja sote-asiat on ne ykköslistalla nyt. Että mä en ihan tuohon osaa suoralta kädeltä vastata, että mitä me, varmaan se tarvitsee vähän funtsintaa, että mitä käydään nyt, mitä viedään täältä mukanamme. Varmaan unohdin jotain, mitä me muuta puhuttiin. No. Hyvä, kiitos. En voi olla tuohon sanomatta, että jos teillä on myös kasvupalvelut työlistalla, niin vieppä täältä ainakin se, että kysymys työmarkkinoiden sukupuolen mukaisesta segregaatiosta tai etnisen taustan mukaisesta segregaatiosta tulee ottaa huomioon siinä, kun niitä kasvupalveluja suunnitellaan eteenpäin. En voinut olla sanomatta. Ja sitten otetaanko varpu? Tämä oli Pohjanmaa yhdistettynä valtakunnallisiin voimiin. Me olimme otettuja muiden maakuntien alustuksista ja mietittiin ihan sitten käytännössä sitä tosiaan niin kuin tehtäväksi anto oli, että mitenkä tästä eteenpäin. Me pohdittiin sitä, että nythän siellä lainsäädännössä on nämä vaikuttamistoimielimet ja toisaalta se, että unohdin tuossa omassa puheenvuorossani tuossa aikaisemmin sanoa, että juuri se yhteistyö sen uuden maakunnan ja kuntien kanssa on varmaan todella hedelmällistä, koska kunnissa on tehty tietyllä lailla tätä työtä ja siellä on näitä toimielimiä jo tällä hetkellä, josta nyt sitten uusi lainsäädäntö tuo niin kuin maakunnallisen version, eli käytännössä siellä on meillä nuorisovaltuusto, vammaisneuvosto ja vanhusneuvosto. Ihan lakisääteisinäkin. Mutta sitä juuri, että miten nämä vaikuttamistoimielimet nyt sitten käytännössä todella vaikuttaa ja saavat sen sanansa siihen uuden maakunnan toimintaan. Että mä kerroin tuossa sitten, että meillä on kehittämissuunnittelija Irina Nori, joka on vienyt tätä valmistelua erinomaisesti eteenpäin. Ja hän on esimerkiksi kutsunut jo nuorisovaltuustot, siis kuntien nuorisovaltuustojen edustajat, koolle ja tällä mallilla jatkamme ja niin yhdessä valmistelemme sitten näiden kuntien vaikuttamistoimielinten kanssa sitten niin sitä toimeksiantoa ja tehtävää, että sillä lailla osallistetaan. Mutta se, että toivoisin, että tämän projektin myötä niin me saadaan sitten joku tällaiset, onko ne sitten suositukset, onko se joku malli siitä, koska nyt esimerkiksi niin tässä VM:n valtioneuvoston tasa-arvoon liittyvässä työssä, niin siellä oli tosi hyviä lähtökohtia. Monissa muissa näissä meidän puheenvuoroissa on ollut todella hyviä lähtökohtia. Eli että me silloin siellä yhdessä työpajassa Eijalta kysyttiinkin sitä, että onko olemassa jotain sellaista, niin kuin, että on peilattu niin kuin sitä lainsäädäntöä vastaan esimerkiksi, että mitä, no niitä voi lukea tietysti lainsäädännön perusteluista, mutta se, että minkälainen niin kuin käytännön näkemys on jo, että ainakin tämä pitäisi olla ja älkää tehkö näin, vaan tehkää mieluummin näin. Eli niitä hyviä malleja, käytäntöjä, joita on. Ja tämä Pirkanmaan malli, jonka Kirsi esittelit, niin siinä mulla tuli mieleen sitten ja ehdotinkin, että STM ja oikeusministeriö voisi ihan kansallisena pilottina lähteä viemään yhteistyössä maakuntien kanssa valmistelua siitä, että me saataisiin niitä vastauksia, että miten se voisi olla, näkyä se tasa-arvo ja yhdenvertaisuus sitten siellä eri prosesseissa, niin kuin siinä sun yhdessä kuvassa oli. Että tällaisia ajatuksia näiden kysymysten tiimoilta. Hyvä, kiitos. Tässä tulee nyt hyviä terveisiä myös STM:lle, että mekin tietysti hankkeen kouluttajana ollaan joskus kysytty, että no miten tämän jälkeen sitten, ja se ei ole meidän käsissä, vaan sitten STM:n ja oikeusministeriön käsissä, että miten jatkuu. Joo. Elikkä Tarja Heinilä-Hannikainen STM:stä. Joo,
ajattelinkin tähän jossakin vaiheessa tässä lopussa pari sanaa sanoa. Että ensinnäkin todella mielenkiintoista ollut kuulla näitä kolmen pilotin tuloksia, mutta meillähän on nyt tämä tasa-arvoyhdyshenkilöverkosto olemassa, jossa me on toistaiseksi käytetty tämä verkosto lähinnä siihen, että me on infottu maakuntien suuntaan täältä ministeriöstä, mutta toive on tietysti, että jatkossa se kehittyy niin, että myöskin sitten maakunnista meille päin tulee tietoa, että missä mennään ja onko toiveita, plus että maakunnat keskenään voisi käyttää tätä verkostoa hyväkseen. Ja tässä mekin tietysti odotellaan nyt sen lainsäädännön voimaantuloa ja hyväksymistä, mutta joka tapauksessa ajatuksena on ollut, että me jatketaan kyllä tämän pilotin jälkeen sitten tätä yhteistä pohdintaa teidän kanssa ja jossakin muodossa valmennushanke tulee jatkumaan. Kiitos Tarja, nämä oli varmaan tervetulleita sanoja. Ja sitten vielä Pirkanmaa, onko se Kirsiku kertoo vai joku muu? Uusimaa kertoo, se on mielenkiintoista. Uusimaa kertoo ja taas on muistutettava, että ihan tosi lyhyesti ja sitten annetaan Eijalle. No joo, kiitos. No Uusimaa ei kyllä paljon tuossa ryhmässä äsken puhunut, että me keskusteltiin tuosta lähinnä THL-näkökulmasta ja siitä ihan hyödyllisestä aiheesta kyllä, eli tästä, että minkälainen tietopohja meillä nyt on koko tämän asian seuraamiseksi ja arvioimiseksi, että sitä se meidän keskustelu oli, mutta nyt kun sain tilaisuuden, niin voin kertoa Uudenmaan näkökulmasta. Et se oli, toi Pirkanmaan malli, kyllä mä tykkäsin siitä paljon ja siinä on paljonkin semmoista, mitä heti olisin niin kuin valmis ottamaan ja varmaan monet muutkin sillä lailla reagoi täällä, niin, että ajattelin, että sitä kannattaa siis yhdessä kehitellä eteenpäin varmaankin, että eikä 18 maakunnan niin kuin itsekseen, että nyt kun eletään tätä valtion ohjauskautta, niin nyt tässähän voisi niin kuin tätä yhdessä, että siinä oli niin kuin vahvana se ajatus, oliko se nyt tämä yksi kanavaisuus, tai että sitä ohjataan nyt niin kuin yhteisesti niin kuin läpi koko sen valmistelun ja läpi kaikkien valmisteluasiakirjojen. Ja mitään erillistä tasa-arvo-ohjelmaa tai suunnitelmaa ei tehtäiseksi niin ollut, jota mä kanssa ajattelen, että jos me nyt kaikki 18 maakuntaa sellaista ryhdyttäisiin tekemään, niin ne olisi varmaan aika samanlaisiakin, että sekään ei niin kuin sillä ei ole viisasta, mutta sitten näitä toimenpiteitä kyllä kannattaa yhdessä kehitellä. Siellä oli konkreettisia asioita, mitä mä nyt niin kuin heti myös ostasin, oli se, että meidät tulee siis Uudellemaalle, tai siis on, ei tiedä tietysti mikä tulee, mutta esitetään valiokuntamallia. Ja meidät tulisi niin kuin semmoisia valiokuntia kuin strategia ja palvelurakenne ja osallisuus ja mitä tulisi, että me hyvinkin voitaisiin myöskin laittaa niin näitä tasa-arvotavoitteita ja on muun muassa puhuttu, että voitaisiin näitä vaikuttamistoimielinten edustajiakin näihin laittaa, että sekin tämän yhdenvertaisuuden näkökulmasta ihan oleellista. Että se nyt oli yksi, minkä mä nappasin. Mä kyllä kirjoitin paperille kyllä useampiakin kohtia, mutta en nyt sitten niinku muista. Mutta joo, ja sitten on semmoisia yksittäisiä asioita, kun me nyt sitten kaikkiin näihin ohjausasiakirjoihin yritettäisiin sitä tasa-arvoasiaa laittaa, se koskisi muun muassa tuottajien kanssa tehtäviä sopimuksia, niin meistä ei kukaan tiennyt, että mikä niiden tilanne tällä hetkellä on, mutta kun monet tahot on tehnyt hyviä kommentteja niihin myös tämän yhdenvertaisuuden ja tasa-arvon näkökulmasta, niin jos joku voisi tehdä sen työn, että kokoisi ne yhteen, että me saataisiin niin kuin se käyttöömme se taustatyö ja ajattelu, joka nyt jo on olemassa, joka nähtävästi on hajonnut jonnekin. Kiitos Uudellemaalle. Hyvä oli saada sieltä. Ja sanoisin omana kommenttina, että tuntuu hyvältä, että tulisi jatkossa tästä yhteistä kehittämistä. Ja tässä Pirkanmaan mallissa on vahvat puolensa, mutta niin kuin Kirsikin sanoi, että siinä on toisaalta niin kuin haaste saada sitten se ihan oikeasti toimimaan, niitä konkreettisia toimenpiteitä. Et silloin kun me tehdään niin kuin
juuri tavallaan oikeaoppisesti valtavirtaistaen, niin meidän pitää sitten välttää se ansa, että sinne tulee vaan niitä kirjauksia ohjausasiakirjoihin. Että meidän pitää, sinne pitää tulla konkreettisia toimenpiteitä edistämiseen. Että jollain tavalla se täytyy siinä mallissa varmistaa. Ja samoin ihan niin kuin siinä mallissa oli, että sillä työllä on semmoinen koordinaatio. Ja tavallaan se laki vaatii, että se pystytään, vaikka se olisi ne asiat upotettu sinne, niin mä olen käsittänyt, että laki edellyttää sitä, että sieltä pystytään osoittamaan, että näitä konkreettisia toimenpiteitä siellä on tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden edistämiseksi. Ja nämä ikään kuin muodostaa sen suunnitelman tai suunnitelmallisen edistämisen. Mutta nyt Eijalle viimeinen lopetuspuheenvuoro ja palauteohjeet. Kiitos.